reenien välissä, sit mä lähdin ton Suomisen Tapsan kanssa, niin tonne Haminaa tsiikailee ihan oikeita ralleja. Joku neljäs tai viides auto, niin heti tuli kaatoja. Menekö! Jengihän tuli tietenkin heti auttaa sitä autoa ja niillä oli liinat messissä. Ja se oli kyllä makea niin kuin fiilis silleen, että porukka on kasaantunut sinne yhteen kurviin ja kaikki vaan odotti, niin kuin, että joku menee pihalle tai sitä ajaa tosi hienosti. Vahingon ilo on paras. Niin, mutta se oli niin kuin makea. Se, niin kuin rallikansa täytyy sanoa, että se on jotenkin todella siistiä kansaa. Onko missään tuollaisessa urheilulajissa niin kuin tolle noin kova tiimihenki niin kuin yleisöllä? Eli sitten seuraava askel oli hommata mulle ja Artulle kuljettajan lisenssit. Tämmöinen tutkinto piti suorittaa siihen. Oli vakavaa teoriaa ja tämmöinen mukava kaifari tuli meitä opastamaan siitä, että mitä pitää osata ja tietää, kun lähdetään ralliin. Ja kolmisen tuntia se meille paasas kaikenlaista informaatiota ja sen jälkeen oli pieni koe, mikä läpästiin. Ja kaikki unohtui, kun hypättiin rattiin. Mä en ainakaan muistanut mitään. Varmaan et muistanut, missä mä oon. Jännitti niin paljon. Joo. Toivottavasti emme tapaa Pohjanmaalla tuomariston kokouksessa. Niin, tai sitten jossain puussa. Se on teidän murhe, eikä muu. Ja ennen kuin auto saatiin edes liikkeelle, niin kyllähän siihen piti saada yhteistyökumppanit mukaan. Ja hienoa, että siihen yllättävän moni sitten lähti. Varmaan myös vähän niin kuin mielenkiinnon pohjalta, että kaksi muusikkoa hyppää ralliauton kyytiin ja saa nähdä mitä tekee sen kanssa. Kallein mainospaikkahan meillä oli siellä auton pohjassa. Niin, mä olin just todennäköisyys oli se, että se auto on nurin jossain lepikossa ja tulosulussa, niin aika suuri. Auto kyljelee Pirjon grilli sinne pohjaan. Se on siinä. Mutta kyllä iso kiitos tietenkin kaikille, ketä uskas lähteä tähän. Et kyllähän tämä oli tosi hieno kokemus kahdelle jätkelle. Meillä oli todella rankka se itse kisaviikonloppu. Oltiin perjantaina Tampereella keikalla. Tää huomenna ajaa Pohjanmaalle ihan oikea rallikilpailu. Garde-maisteri Toni sponsasi meille auton yhteen kilpailuun. Meillä on illalla keikkakin vielä. Täytyy toivoa, ettei vedetä ekas mutkas autoa katolle. 2 tuntia unta. Joo, samaa luokkaa aamulla ralliin. Hengenvaarallista touhuu. Ollaan tultu kilpailupaikalle. Nyt ei voi enää perääntyä. Auto on mukavasti tää telta alle ja ollaan menossa ilmoittautumaan vissiin kilpailuun. Hyvä rolli osuu. Järkivästi ja lujaa, mutta just tuli pientä informaatiota. Tuolla kuulemma mennyt ihan jonkun verran autoja pihallekin ykkösellä, että siellä on kuulemma aivan älyttömän liukas. Katsastukseen menossa, mutta ei saa mennä vielä, kun tuossa on toi punainen palluri. Nyt tullut vettä koko eilisen yön ja nyt koko tämän aamun. Että ei varmasti niinku liukas. Tuolla on kuitenkin nopeet pätkää silleen, että se ehkä jännittää eniten, että miten niinku uskaltaa lähteä ajaa niihin mutkiin. Lämää saatana! Lappu lattiaa ja nimilehtiä. Jutin viereen. Katsastuksessa. Tässä tuli ensimmäiset napinat. Tuli. Rekkarit puuttuu ja kattoluukku ei kunnolla hitsattu. Nyt jännitetään miten käy. Sanottiin vaan, että jos auto menee katolleen, niin ei ole tarpeeksi vahva tuo kattoluukun paikka. Ja jostain vaahtosammuttimesta tuli jotain niin näin. Meillä on vaahtosammutti irti. Vaahtosammutti saa. Anna olla. Hyvä se on. Ja. Ei mitään, sit auto meni läpi, vähän ininää tuli. Ja. Mutta ei mitään. Sitten ei muuta kuin haalarit niskaa ja pikkuhiljaa ratalle. Mites Arttu, ihan lyhyt kysymys. Onko sulla ollut aiemmin tämän sortin harrastesuuntausta vai onko tää nyt lähtenyt jostain yllytyksestä liikkeelle? Lähinnä tuolla kotosalla MTV3 Maxilla ja ranskaperunoitten kerran. Joo, mutta tuu maaliin ja nauti koko reini. Kiitos, tullaan maaliin. Joo, kiitos. Näin Arttu Viskari lähtee matkaan. Jaha, siellä on 1/3 kadetti kaatunut jo ja
on takaluukut lintallaan sinne nyt lehtimiehet ottamaan kuvia.